lähdetään tänään mä ja mun pikkuveli tänne Näyttämönpuiston radalle, niin toi yksi fripakiekka yhdellä pienellä twistillä. Ja se twisti on se, että me vaihdetaan meidän bagit, mikä me nyt otettiin mukaan, niin tälle koko kiekalle. Joo. Eli tää on par 3, se kori on tuo. Tää on nyt päivän eka heitto. Okei, nyt mun pikkuveli heittää. Ai tutei videolle. Tuli tohon, ei kauhean pitkälle tultu, mut nyt lähtee toka. Tuolta tultiin nyt tähän, niin mä heitän tästä. Se toka heitto. Voi vi! No ihan ok. Eli tästä lähtee 3. heittely paariputti. Oho! Vlogiputti. Okei, nyt lähtee bogiputti. Kumpikin heitti pogin tohon ekaan väylään ja nyt on kakkosväylä. Vi! Lähtee mun kakkosväylän avausheitto. Mun toka heitto päätyi tähän ja se kori on tuo noitten puitten takana. Niin sinne pitäis nyt saada. Mun eka heitto päättyi tosiaan tähän. Korjan ton takana, niin nyt lähtee toka heitto. Tässä on vähän huono tää näkyvyys, mutta mä koitan heittää tosta välistä. Nyt lähtee mun bogiputti. Ja joo. Tuplabogi. Tähän päätyi mun toka heitto, niin tästä lähtee paariputti. Bogiputti. Mä en oo varma, kerätäänkö me vetään tätä läpi, tätä rataa, koska meillä on aika vähän aikaa, kello on aika paljon. Mut me jatketaan sitten huomenna, jos tää jää kesken, mut me nyt toivotaan, että tää jää. Mun puhelimessa loppuu akku, niin me kuvataan pikkuveljen puhelimella, mutta tää on 3. väylä ja se on tuo. No niin, nyt lähtee mun avaus tähän 3. väylään. Okei, no mä jouduin nyt vähän tänne puskaan, niin mä koitan vaan pelata tohon väylälle. Okei, nyt lähtee mun 3. heitto. Tuolla näkyy kortti. Missä sisään? Ei kun ei. Lähtee mun toka heitto, ei hirveän pitkälle edennyt. Tuo tuli tähän näin, mutta niin mä koitan nyt heittää. Nyt lähtee mun bogiputti. Tuplabogi. Ja tuplabogi. Nyt mä heitän tähän 4. väylään. Oho! Nyt lähtee 4. väylä. Se on tuo alhaalla. Oh my god! No nyt tää lähtee toka heitto. Oh. Okei, nyt lähtee mun toka heitto. Lähtee paariputti. Okei, mullakin lähtee nyt paariputti. Me jatketaan siis seuraavana päivänä. Aika kerkes loppuu. Joo, mun tulos oli joku +4 varmaa. Ja Jullen tulos
oli ehkä +3. Niin joo. Hei hei.